No niin. Ja tänään olen etsinyt itselleni royalty-vapaata musiikkia, minkä mä nyt osaan tähän laittaa. Ei pitäisi tulla siitä ongelmia. Sitten valitetaan, valitsaan ohjelma 8, mikä on kohtalaisen kevyt. Mä oon tässä pari viikkoa treenannut. Aivan välillä toi toinen kamera toimii. Vähintään yhden treenin. En usko, että paino on pudonnut, päinvastoin kasvanut. Mutta toi syke pysyy jostain syystä hämmentävän alhaalla. Nivelet ei oo kipeät. Mieliala on ainakin noussut. Itsetunto on noussut. Jos se nyt on varaa nousta tämmöisen ihminen. Tää on mahtavaa. Tässä voi katsella Netflixiä, niin kuin mä aikaisemmin sanonut. Tässä voi värjätä hiukset samalla. Laittaa vaan hennaa päähän ja sit juoksee semmosen, juoksee ja kävelee semmosen tunnin. Ja sen jälkeen eikä lupaksit pakko käy suihkussa, niin tulee hennat pestyä samalla pois. Kiusa on mulle semmonen ok kävelypaikkausti. Nykyään aikaisemmin ei ollut. Oli vaikee. Ja seiskas on vähän pakko jalkaa hölkkäämään. Pitää väliin seurata mitä koirat tekee. Noihin juomaan, mutta koitetaan nyt pari ilman juomista. Onhan mulla se pulssi siellä. Thank you.
Milloin mä viimeksi tän kasin? Ah, nyt vasta tosi. Tämä voisi tehdä joku vähän pidemmälle. No mä teen toinen viikon tän jälkeen. Juomalla. Juoman kela. Mä varmaan leikkaan nää. Mä varmaan leikkaan nää elivaatilla tuossa pois tästä ne. Koira haluaa sulle. Kohta. Tää on tämmöstä hauskaa leppohaa. Pitäis siis vähän kiristää tuota mattoa, kun tää menee vielä. Mennäänpä vielä. Onks saanut vähän pidempää tästä? Aloin nauttimaan kovin. Tämmösen musiikin haluis juosta vähän lujempaa. Missä, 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 missä
Mä muistan enää missä vaiheessa me ollaan tässä ohjelmassa. Toivottavasti nousee vielä. Pitäis nousta. Siis mä voisin nostaa sillä, eikä niin kiva kestää. Mä otan otteen mun omasta elämästäni. Nyt jos olisi vettä, niin joisin. Missä se on? Tämä vähän nostaa sitä. Olet meni kuin puolivälissä. Jos tässä olisi passot, niin mun elämä olisi siinä. Koirat tappeen. No ehkä mä otan tän 4 minuuttia. 4 kilsaa. H. Neko H. Hengään. Koska sit nousee vissiin käysissä. Mitä se uinta? Olisi vähän nostanut.
hyvät huomioon. Nyt sais nousta. Voisin tämän jälkeen tehdä semmoisen nopeutetun rankaohjelman. Eks niin? Ai meidän pitää. Tämän jälkeen tulee yhden. Tai... Tänne on mennyt vastaan. Hiki tulloo. Minne vedelles. Onks nää
pienemmät nopeudet sitä hien puskemista varten, kun tuntuu, että se hiki just silloin puskee. Tässä tullaan vielä vissiin 8 ja jotain semmoista. Osaan lukea. Peruskoulu ei mennyt hukkaan. Kaikilta osin.
pulssi nousee heti, kun mietin stressaavia asioita. Ei pitäis miettiä raha-asioita. Älkää tässä. Hiki tullu. Kamera lopetti toimintansa. Ja. Tässä nyt on tämmönen jälkikävely enää niin kuin käveltävissä. Se tuskin ketään kiinnostaa. Mä voin ottaa videoa, kun mä nukun, jos jotakin kiinnostaa. Jälkikävelyt, niin sen mä taisit maksuudella. Niin. Kolmosen jälkeen tullaan. Kakkonen. Tai. Joten mä käyn juomassa. Ja ehkä teen toisen videon.